No niin, tervetuloa arvoisat katselijat, kuuntelijat tänne historian ensimmäiseen Alavan sairaalakoulun videopodcastiin Kansankynttilöiden kahvitunti. Minä olen Olli Heikkinen, sairaalakoulun erityisluokan opettaja ja toisena hostina meillä Mikko Kainulainen, Alavan koulun erityisluokan opettaja. Meillä on tänään upeat vieraat, todelliset kasvatuksen ja opetuksen huippuammattilaiset, sairaalakoulun konsultoivat erityisluokan opettajat Marja Rissanen ja Henna Sairanen. Kertokaapas naiset, mitä te teette työksenne? Mikä on konsultoiva erityisopettaja? Minä aloitan ilmeisesti. Anna tulla. Minä teen työkseni tällä hetkellä siis sairaalan koulun konsultoivan erityisopettajan töitä lähinnä yläkoulun puolella. Koko Pohjois-Savon hyvinvointialueella. Koko Pohjois-Savon hyvinvointialueella? Kyllä. Mitä se tarkoittaa? Eli kaikki Pohjois-Savon kunnat kuuluu siihen. Käytännössä nyt sanoisinko, onko Vieremä pohjoisin? Vieremään 100 kilometriä Kuopiosta pohjoiseen päin. Niin, se on. Ja sitten olisiko Joroinen ehkä siellä eteläisin. Niin kuin, ennen kuin Itäisin Rautavaara. Kyllä. Ennen kuin tullaan sitten Etelä-Savon hyvinvointialueelle. Aikamoinen alue. Onko teillä aina ollut näin iso alue? No meillä oli siis silloin vuosi takaperin loppu se hanke, mikä oli opetusministeriöltä hanke, mikä kesti 3 vuotta, missä saatiin tavallaan sairaalaopetukseen lisää konsultoivia ja silloin tuli nämä hyvinvointialueen kunnat siihen. Ja Kuopion kaupungilla sitä on tehty huomattavasti pitempään. Viime vuosi sitten, kun se hankerahoitus loppui, niin ei ollut kuin Kuopiossa. Ja nyt on sitten alkanut uudestaan koko hyvinvointialue. Niin mä ajattelen koko sairaalapedagoginen konsultaatio, se on tullut nyt lakisääteiseksi 1.8.2025 lähtien. Ja sen myötä tavallaan nyt sitä tulee tarjota kaikkialle Suomen kuntiin. Ja meidän tehtävä on tarjota Kuopiosta käsin tänne Pohjois-Savon alueelle. Kyllä, ja niin kuin mainitsittekin tuossa, että se on nyt muuttunut tuo sairaalakoulukonsultaatio lakisääteiseksi, mutta sillähän on jo pidemmät perinteet olemassa. Mutta mihin tällä lakimuutoksellakin nyt sitten, niin mihin tarpeeseen sillä pyritään vastaamaan? Mä ajattelen, että valtakunnallisesti, jos katsotaan, niin monessa paikassahan sairaalapedagogista konsultaatio on tarjottu. Ja sitä on tarjottu varsinkin semmoisessa nivelvaiheessa, että oppilas on ollut sairaalakoulussa ja silloin kun hän siirtyy takaisin sinne omaan kouluun, niin sitä nivelkonsultaatio on tehty. Mutta sitten on tavallaan niin kuin todettu, että meillä on paljon niin kuin lapsia ja nuoria, jotka ehkä hyötyy siitä konsultaatiosta, siitä, että yhdessä pohditaan, kuinka tavallaan niin kuin psyykkinen vointi tai terveydentila otetaan huomioon siinä koulunkäynnissä, vaikka ei olisikaan sitä osastojaksoa siellä taustalla. Ja tavallaan nyt on tietysti haluttu niin kuin yhtenäistää kaikkien lasten ja nuorten oikeus saada sitä konsultaatio sinne omaan kouluun, riippumatta siitä, että missä kunnassa lapsi opiskelee. Ja mä jotenkin ajattelen, että opettajat saa myös sitä tukea. Et mä ajattelen, että sairaalapedagogiikka on kuitenkin vähän ehkä vielä semmoinen spesifimpi siitä erityispedagogiikasta. Ja sitten se kuitenkin pääsääntöisesti sairaalapedagogiikkaa toteutetaan sairaalakouluissa. Niin nyt tavallaan sitä pystyttäisiin viemään myös opettajille sitä sairaalapedagogista ajatusta sinne omille kouluille, että he pystyisivät paremmin tukemaan niitä nuoria, jotka on siellä omilla kouluilla. Kyllä. Miten jos mietitään, että te nyt olette sekä että alakoulu että yläkoulun tukena, niin osaatteko sanoa, minkälaisia eroja tämä konsultaatio sisältää sitten? No varmaan tosi paljon on samaa ja sitten kuitenkin tulee se iän tuomat nyanssit, että jotenkin, että kuinka niin kuin kohdataan ja kuinka tavallaan tuetaan lasta alakoulun puolella, kun hän on selkeästi vielä jotenkin aikuisten hoteissa ja siellä luokanopettajajärjestelmässä ja sitten taas niin kuin aineopettajajärjestelmä tuo niin kuin aika erilaista niin kuin koulukenttää. Joo, ja sitten jos miettii ihan sitä konsultaation rakennetta, niin ehkä yläkoulussa konsultaatio painottuu vielä enemmän palavereihin istumisessa kuin alakoulun puolella. On yläkoulussakin paljon niitä koulukäyntejä ja koko päivän koulukäyntejä ja seuraamista, mutta siinä on semmoisia eroja just mitä puhuttiinkin, että se yläkoululaisen on hirmu paljon ehkä vaikeampi myös niin kuin sinne luokkaan, niin kuin, että oot koko päivän ja yrittäisit tukea ja muuta, että se on myös sitä palavereissa istumista enemmän.
Eli onko näin, että Maria, kun olet enemmän siellä alakoulun puolella, niin sä oot todella enemmän siellä niin oikeasti fyysisesti läsnä siellä koulussa, ajelet kouluun ja ootko Henna sitten yläkoulun puolella niin enemmän niin etäkonsultaatiota? Onko se mutkat suoriksi vedetty johtopäätös? No on siinä varmaan osittain totta. On siinä pikkasen ehkä mutkat suoraksi vedetty, että mä ajattelen, että tosi paljon jotenkin ehkä on lisääntynyt palaverit myös siellä alakoulun puolella, että ei ole aikaa käydä samalla tavalla siellä koulukäynnillä, mutta ehkä niin kuin alakoulut enempi toivoo sitä käyntiä, kun sitten taas niin kuin yläkoulussa tiedetään se rajallisuus, että jos sanotaan vaikka, että tulee kahtomaan 3 tuntia, niin tavallaan, että se on yläkoulussa hyvin vahvasti sitten, että no mitkä tunnit siihen osuukaan. Minua kiinnostaa tuossa nyt koulukäynnissä se, että kun mä en itse tiedä, mä oon siis täällä niin kuin tämmöinen pysyvä erityisluokan opettaja, että mennään kahtomaan 3 tuntia, niin mitä siellä katsotaan? No siellä havainnoidaan oppilasta siinä osana ryhmää, havainnoidaan myös ehkä niin kuin, tai katsotaan sitä ympäristöä, missä oppilas toimii, mietitään sitä asiaa niin kuin, että kuinka tavallaan siinä ympäristössä oppilasta voisi tukea. Tarvitseeko niin kuin tavallaan opillisesti lähteä tekemään jotain, helpottaa esimerkiksi asioita tai tarvitseeko sinne vaikka aistiärsykkeisiin tehdä jotain muutoksia siinä ympäristössä. Tarvitseeko siellä jotenkin niin kuin pohtia sitä kohtaamista, että tavallaan se on havaintojen tekemistä. Ja mä aina niin kuin kerron oppilaille, että mä oon kiertävä erityisopettaja ja mä oon tullut tavallaan teidän kaveriksi tänne täksi päivää vaikka nyt, että kello 12 asti, että multa voi sitten saada niin kuin apua samalla tavalla kuin omalta opelta, että käytännössä mä en jökähä sen yhden oppilaan viereen siksi ajaksi, vaan tavallaan niin kuin olen osa sitä luokan toimintaa ja kiertelen siellä ja autan kaikkia, mutta tavallaan, että silmät on niin sanotusti selässä koko ajan niin kuin tietyn oppilaan kohdalta. Toki pitää muistaa, että kyllähän me tehdään paljon myös sellaista, että käydään tavallaan vaikka niin kuin luokkaa seuraamassa ja pohditaan opettajan kanssa, että mitä sille niin kuin luokan dynamiikalle voidaan tehdä. Kuinka iso rooli siinä on siinä luokan dynamiikassa ja niissä rakenteissa, että kun sitten te annatte näitä jonkunlaisia toimenpidesuosituksia tai muita, mitä pitäisi tehdä, niin kuinka iso rooli tässä niin kuin on, että miten sitä luokkaa kannattaisi rakentaa sen erityisoppilaan tai tukea tarvitsevan oppilaan niin kuin hyödyksi, vai onko se enemmän semmoinen yksilökohtainen, että yritetään? No kyllä mä ajattelen, että ympäristöllä on tosi iso merkitys ja mä ajattelen, että isoimmat tavallaan haasteet ehkä kouluympäristössä tänä päivänä, jos ajatellaan lasta tai nuorta, jolla niin kuin psyykkinen vointi tai ylipäätään toimintakyky on niin kuin lähtenyt madaltumaan siinä ympäristössä, niin yleensä ottaen siirtymät on niitä kohtia, jotka aiheuttaa haastetta. Mitä ne siirtymät on? No siirtymät tavallaan, että vaikka luokat niin kuin vaihtuu, opettaja vaihtuu, mennään toisten kanssa välitunnille tässä kohin ja sieltä suoraan ruokalle, että ne on semmoisia hyvin omatoimisia siirtymiä ja niissä yleensä ottaen niin kuin tapahtuu niitä hankaluuksia. Että tavallaan mä ajattelen, että aika paljon pitää ehkä sitä niin kuin miettiä, kun käy siellä käynnillä, että pystytäänkö jotenkin hallitsemaan sitä ympäristöä paremmin. Ja mä kyllä puhun paljon siitä tuolla kentällä. Mä ajattelen, että samalla tavalla niin kuin yläkoulun puolella havainnoidaan nuo samat asiat, mutta sitten myös sitä, että jonkun verran sitä, että kun ollaan aineenopettajajärjestelmässä ja se oppilas ei ole enää niin kuin koko päivää yhden opettajan näkökentässä, niin sitten mä ehkä myös teen niitä havaintoja, että no mitä tämä oppilas niin kuin oikeasti, että mikä se toiminnanohjauksen taso on, eteneekö se oikeasti niissä tehtävissä, kuunteleeko se edes oikeasti sitä opettajaa vai onko se vaan hiljaa ja ajatuksissa, ihan tämmöisiä niin kuin myös oppilashavaintoja. Ja sitten niin kuin jopa joissakin tilanteissa vähän sitä, että hei, että mikäs tämä, niin kuin, miltä tämä nyt näyttää tämä vointi. Että semmoisia myös, että ihan hoidoltakin on tullut pyyntö, että pitäisikö käydä vähän katsomassa ja tsekkaamassa, että mikä tilanne siellä koululla oikeasti on, että mä ajattelin, että kun aineenopettajan järjestelmässä oot, niin sä et ole niin kuin oikein kenenkään alla koko päivää. Ja silloin, kun vointihan voi myös vaihella hirveästi päivän aikana, niin siitä ei ole oikeastaan välttämättä koululla kellään käsitystä, että miten tämä on niin kuin mennyt tämä päivä. Ja sitten taas noihin tukitoimiin, niin mä puhun aina paljon ne aineopettajille, että kun paljonhan sitä tulee, että kun meillä on niin paljon jo muutakin työtä, että vieläkö niin kuin eriytettäisiin ja vieläkö pitäisi tehdä sitä ja tätä, että hei, että nämä tukisanalistat hyödyttää kaikkia. Että ei niitä tarvitse nyt tämän yhden Petterin takia tehdä.
Että vaan ne hyödyntää nyt kaikkia muitakin. Mikä tämmöinen tukisanalista on? No esimerkiksi jos vaikka niin kuin mä ajattelen, että jos on psyykkisestikin voimavarat on heikot, niin saattaisi vaikka tarvita, että mitkä on ne pääasiat, mitkä on kokeisiin tukisanalistat, mitkä auttaisi. Niin ihan tämmöisiä, että eihän se haittaa, vaikka kaikilla olisi semmoinen käytössä. Että yritetään myös miettiä niiden opettajien kanssa semmoisia tukitoimia, mikä hyödyttäisi mahdollisimman monta, vaikka oltaisikin vaan niin kuin yhden oppilaan äärellä. Kyllä. Miten varsinkin yläkoulussa, kun sitten jo hyvinkin varmaan kohdennetusti on kyseessä jo yksikin oppilasryhmässä, niin miten nämä nuoret ottaa sinut tai teidät sinne vastaan? No käytännössä, jos harvoin se nuori haluaa, että minä sen viereen menen istumaan. Eikä ole välttämättä edes aina sovittu sen nuoren kanssa, että se tietää, että mä oon häntä varten. Huoltajat toki tarvii aina tietää sen. Mutta mä esittelen samalla tavalla kuin Marjakin niin itseni, että mä oon kiertävä erityisopettaja. Mä oon nyt tää päiväntäjän luokan mukana. Että mä oon opettaja siinä, missä muutkin ja mä autan teitä ja kiertelen. Ja mä kiertelen ja autan kaikkia. Ja toki sä havainnoit tietyt asiat siitä nuoresta, mutta käytännössä sä oot yhtenä opettajana siinä sen päivän mukana. Minkälainen teidän semmoinen niin kuin tuntuma on siihen, että kuinka iso roolia niin kuin tämmöiset oppimisen haasteet näyttelee tällä hetkellä siellä tässä, kun te niin kuin kiertelette ja kun on tätä kaikenlaista kouluongelmaa, niin kuinka isot ne oppimisen haasteet on sitten siinä taustalla vai onko? No mä ehkä ajattelen sillä, että aika monen kohdalta paljastuu sieltä niin kuin takaa sitten oppimisen haasteita. Ne ei ole välttämättä nyt niin kuin sillä niin kuin haastavuusluokassa mitään ihan älyttömän isoja, että ne voi olla lukityyppisiä haasteita, jotka sitten niin kuin hankaloittaa se uuden asian oppimista ja tuottamista ja sitten jos siellä on vaikka koulua käymättömyyttä, niin tavallaan, että ne niin kuin hankaloittaa sitä niin kuin oppiaineessa etenemistä selkeästi, mutta tavallaan, että yllättävän paljon sieltä löytyy taustalta kuitenkin jotain haastetta siinä oppimisessa. Joo, ja mä ajattelen, että ja sitten poissaolothan tuotattaa sen, niin kuin just sanoit, että ja Marjakin sanoi, että ei veitä mutkia suoriksi, että yläkoulussa vaan istuttaisiin, mutta ehkä se pointti on se, että yläkoulussa ne läheskään kaikki konsultoitavat ei ole koulussa, jolloin sä istut niissä palavereissa paljon enemmän kuin alakoulun puolella, koska silloinhan sä et voi mennä tekemään havaintoja, kun ei ne sinne kouluun saavu. Et siinä on ehkä semmoinen suurin ero, että koulua käymättömyyttä on paljon siellä alakoulussakin, mutta se vielä niin kuin yläkoulun konsultaatio koostuu paljon enemmän myös niistä koulua käymättömistä, minkä takia se on sitä palavereissa istumista myös paljon. Mutta mä ajattelen, että niilläkin, vaikka ne olisi ollut tosi hyviäkin oppilaita, kun jos sä et ole koulussa ja sä et saa opetusta, niin väkisihän se alkaa näkyä jossain. Että onko aidosti ollut alun perin oppimisen haasteita, osallahan sekin ilmenee, mutta joka tapauksessa syystä tai toisesta ne opinnot ei nyt oikein etene ja se on haaste. Kyllä. Miten just tällä tavalla, että sä menet konsultaatiokäynnille ja ei sattu yhdellä eikä kahdella eikä ehkä kolmellakaan kerralla oppilas samaan aikaan kouluun, niin miten se konsultaatiopaketti sitten rakentuu tämmöisessä tilanteessa? No lähtökohtaisesti, jos se on sovittu niin, tai tiedetään, että suuri todennäköisyys sille, että se oppilas ei tule kouluun, niin suuri, niin mehän ei lähetä ensimmäisenä koulukäynnille, varsinkin jos se on yhtään kauempana. Että sen 2 tunnin ajomatka, niin eihän niin kuin, siinä ole kenellekään mitään hyötyä, vaan sitten ollaan Teams-konsultaationa, jolloin ne opettajat puhuu ja kertoo ja niiden kanssa keskustella, että mitä te voisitte kouluna tehdä tässä koulua käymättömien tilanteessa vielä. Ja että tämän oppilaan tilanteessa, että sitten se on enemmän sitä niin kuin muiden koulun henkilökunnan kanssa keskustelua ja sitä, että he paljon niin kuin kyseleekin, että mitä vielä voisi olla miten me voitaisiin yrittää saada sitä nuorta kouluun. Että ei me silloin ehkä lähetäkään sinne koulukäynnille. Joskus tietysti, jos ollaan lähellä tässä Kuopion-alueella, niin saatan minä mennä sen saman keskustelun tekemään livenä. Mutta Mutta ei se, niin kuin, että kyllä ne osaa yläkoulussa, niin kyllä ne osaa aika hyvin jo sanoakin sen, että no ei ne kyllä kouluun tule, niin ei lähetä silloin. Ja sitten, no toki jos tulee tämmöinen, että on kipeänä, niin nehän ilmoittaa ja peruu ja joskus ollaan ajettu ja sitten sille ei voi mitään. Että sitten yritetään tehdä se, mikä voidaan. Nähdään me silti se ympäristö, nähdään me silti niitä opettajia, niin kuin, että onhan sekin on jotain, että voidaan me silti miettiä, mitä siihen ympäristöön voisi tehdä. Koulua käymättömyys nousee tuolla niin kuin vähän monessa lauseessa esille, niin onko se niin kuin kentällä niin kuin teidän työnkuvassa, niin kuinka iso roolia se näyttelee siitä, se koulua käymättömyys näistä konsultaatiosta? Onko se iso ongelma? Mä sanoisin, että yläkoulun puolella niin 90% tapauksista on
ei täysin koulua käymättä, mutta puhutaan isoista koulupoissaolomääristä. Syyt voi olla moninaiset. Mites Marja alakoulun puolella? No mä mietin, en uskalla heittää nyt mitään prosenttilukuja, mutta että ei nyt ehkä ihan tuossa mittakaavassa, mutta kyllä siellä niin kuin koulua käymättömyys koko ajan niin kuin valuu alaspäin. Että kyllä siellä rupeaa olemaan jopa alkuopetuslaisia, jota ei saa. Alkuopetuksessa? No pahimmillaan kyllä, mutta mä ajattelin, että alakoulun puolella ehkä nähdään enemmän sitten sitä käyttäytymisen haastetta. Siellä voi taustalla sitten olla niin kuin tavallaan nepsyhaasteita, ADHD:ta, autismin kirjoa. Ehkä niin kuin se käytöspuolen haasteet näkyy alakoulun puolella kuitenkin ensi töikseen vielä isompana. No mitä Marja nyt ihan nopeilla semmoisella heitolla, että nyt jos tulee sulle, kun sulla on kuitenkin aika paljon kokemusta ja sairaalaopetuksesta valtava määrä, olet kiertänyt näitä meidänkin yksiköitä vaikka missä, niin nyt jos sulle tulee konsultaatio, että on kolmosluokkalainen Matti, jolla on mittavat käytösongelmat, niin mitä sulla ekana tulee mieleen sieltä omasta työkalupakista, että mitkä voisi suoraan heittää ilman näkemättäkään, että mitkä ehkä osuu? No mä ajattelen, että se ympäristön hallinta on se ensimmäinen. Se pitää tavallaan tsekata läpi, että käytöshaasteet yleensä ottaen kulminoituu silloin, kun me ollaan isossa ympäristössä, eikä ole sitä aikuisen sanottamista tai ohjausta saatavilla samaan tien. Että se tavallaan tarvitsee siltä ensin katsoa. Ja sitten mä ajattelen, että mitään me ei saada koulussa tehtyä yksin, että heti ensimmäiseksi pitää saada vanhemmat kelkkaan mukaan sillä, että ollaan samaa mieltä niistä asioista, syysuhde, seuraukset, niistä ollaan samaa mieltä. Pienten kohdalla rakennellaan palkkiojärjestelmiä tai etuuden poisottamisia, että tavallaan tehdään yhdessä sitä hommaa. Eli behaviorismi toimii? No vaikka niin. Yllättävän usein. Miten Henna koulupudokkuuden kohdalla 3 juttua, että mitkä heti tulee mieleen, mitä lähdet tekemään? Aika paha 3. Sano 5. Joo, mä ajattelen, että mä kyllä kysyn ensimmäisenä, no jos tulee semmoinen, että täällä on tämän ja tämän verran poissaoloja. Että tämmöinen, että Olli paljon nyt pitää olla poissaoloja, että sä tartut siihen hommaan? No siis, nehän on hyvin moninaisia, mutta kyllä ei ne yleensä mulle soittele, jos niillä on paljon alle 100 tuntia poissaoloja. Ei ole varmaan kovin montaa puhelua, kyllä silloin on muusta kyse kuin koulupoissaoloista, mutta kyllä mä ensimmäisenä mä ensinnäkin kysyn sen, että onko se yhtä äkkiä alkanut vai onko se pitkältä aikaväliltä, että miltä aikaväliltä ne tuntimäärät on. Toisaalta onko niissä jotain logiikkaa niissä poissaolotuntimäärissä, eli onko tiettyinä päivinä, onko aina iltapäivät, onko tietyt tunnit, tavallaan tämmöiset asiat ihan ennen kuin edes mitään tietää. Toki sitten lähtee myös sitä historiaa vähän perkaamaan, että minkälaista se on alakoulussa ollut, onko sielläkin kuitenkin ollut niitä poissaoloja, että vähän pääsisi kärryille. Ja sitten kyllä mä aika usein sitten kysyn ihan virallisesti myös se, että onko meillä jotain diagnostiikkaa. Että niin kuin Marja just tuossa sanoi, että ei ole niin paljon koulupoissaoloja ja koulua käymättömyyttä kuitenkaan vielä alakoulun puolen konsultoinnissa, niin mä ajattelen, että ihan samojen asioiden äärellä me painitaan yläkoulussakin. Meillä on nepsyt, meillä on psyykkisesti oireilevat, mutta syystä tai toisesta ne vielä handlaa jollain tavalla sitä alakoulumaailmaa ja ne jättäytyy vasta yläkoulussa pois. Että tavallaan, että jos lähdetään siihen syvimpään asiaan kiinni, niin varmaan sama tematiikka löytyy molemmista päistä. Mutta se, että syystä tai toisesta se koulun soitto minulle on siitä poissaoloista, eikä siitä muusta oireilusta. Että ne oireilu, ehkä se on sitä, että nuori oireilee jo eri tavalla. Ja sitten se helposti jättäytyy. Siinä aineenopettajajärjestelmässä on huomattavasti helpompi jättäytyä pois koulusta, kun se ei ole se luokanopettaja, joka on joka päivä valvoisi niitä. Aivan. Miten sitten, kun puhutaan koulua käymättömyydestä, ja nyt kun mietitään, niin se on kuitenkin lapsen ja nuoren elämässä, se on se koulua käymättömyys nyt se ongelma. Mutta miten te näette sen verkostotyön merkityksen? Tarkoitan nyt niin justiinsa hoidon puolta, mutta myös lastensuojelua tässä yhtälössä, että minkälaista roolia nämä muut tahot näyttelee tässä. No mä ajattelen, että merkittävää. Mä ajattelen, että hankalahan lasta tai nuorta on saada kouluun, jos siellä remmissä on pelkästään opettaja, joka sanoo, että kyllä tänne pitäisi tulla joka päivä. Ja koti on lähtökohtaisesti, kyllähän kodit ovat pyrkineet jo tekemään sitä kouluun lähettämistyötä suurimmassa osassa tapauksissa kuitenkin. Että kyllä mä ajattelen, että monesti perheet, varsinkin jos puhutaan pienten kohdalla, niin tarvitsevat tukea siihen vanhemmuuteen ja keinoja siihen, että sitä kautta mä ajattelen, että se perhetyön
tuki on valtava. Ja sitten toisaalta niin kuin se semmoinen hoidollinen arviointi, kun mä ajattelen, että kyllähän se lähtee niin kuin myös siihen mieleen vaikuttamaan, jos sulla pitkään on poissaoloja käynnissä koko ajan. Siinä rupeaa useasti tapahtumaan niin, että harrastukset, kaverisuhteet lähtee kärsimään. Niin totta kai siinä niin kuin tavallaan tarvitsee niin kuin myös tsekata, että missä mennään niin kuin sitten ehkä niin kuin psyykkisen voinnin kanssa. Miten hyvin me opettajat ymmärretään niin semmoisia mielen voimavaran vähyyttä, että minäkin olen pöljäukko, niin mä tajuan sen, että kun jalka on poikki, niin on hankala lähteä vaikka liikuntatunnille hyppäämään pituutta, mutta sitten ainahan se tulee vähän sieltä, jos voimavarat on vähissä, että no alahan tulla kouluun, että miten hyvin me teidän mielestä opettajat osataan ottaa huomioon se voimavarojen vähyys? Onko siinä tapahtunut muutoksia suuntaan tai toiseen? No mä ajattelen, että koko ajan positiivisempaan suuntaan. Et jotenkin mä ajattelen, että se on, että suurin osa varmaan meistä opettajista jo ymmärtää sen. Se, että se on hirveän vaikea varmaan opettajana ajatella se, että kun sitten meillä on kuitenkin ne opsit ja meillä on ne arvioinnin kriteerit. Että tämähän on se suurin tuska, mitä yläkouluopettaja käy, että hän ymmärtää koko ajan sen, että voimavarat on tämmöiset ja psyykkinen vointi on tämmöinen. Hänellähän on aito huoli siitä nuoresta, mutta samaan aikaan hänellä on hirveä tuska, että miten mä arvioin. Joo, kyllä samahan se meillä, Mikko, täällä on, että tavallaan puhutaan siitä joka päivä, että vaikka ollaan sairaalakoulussa yläasteen puolella ja totta kai niin kuin lääkärit ja kaikki kertoo, että on tämmöisiä juttuja, mutta se opettajuus ja se opettajan tuska, niin sieltähän se nousee, kun kuitenkin pitäisi saada nuoria eteenpäin ja että ne saisi lopulta ne päättötodistukset. Niin siinähän se just se opettajuuden ristiriita on. Kyllä, ja sitten yläkoulussa alkaa tulla jo sitten opettajalle paineet siitä, että kun näiden pitäisi kuitenkin saada se peruskoulu käytyä ennen kuin tulee ikä vastaan. Et siinä on, niin kuin, että kun jokainen opettajahan haluaa, että kaikki oppilaat saavat päättötodistuksen. Ja ne haluaisi tehdä kaikkensa sen asian eteen. Niin se on varmaan semmoinen opettajallakin semmoinen hyvin painiskeltava asia, että pystyn hölläämään, mutta sitten nämä opinnot ei etene. Kyllä. Niin, mä ehkä ajattelen, niin kuin, että kokonaisuudessa, jos mietit, että mitä se sairaalapedagoginen konsultaatio on, niin mä ajattelen, että se on sitä yhteistä vuoropuhelua, uudelleenarviointia sen koulun kanssa, että tavallaan, että mikä kärki edellä mennään. Että onko meillä edelleen se voimavara tavallaan silmälasit kasvoilla ja tavallaan, että milloin me voidaan jotain niin kuin muuta lähteä vaatimaan. Että sen uudelleen pohtimista, ja kun se joidenkin kohdalla on tosi hidas prosessi, että ne voimavarat lähtee palautumaan, niin mä ajattelen, että sitähän ehkä ne koulut tavallaan kokee, että kun niillä on se paine siitä arvioinnista ja eteenpäin menosta, niin tavallaan selkeästi he ehkä niin kuin hyötyy siitä, että sitä yhdessä pohditaan niin kuin tavallaan, että voidaanko edelleen himmata. Just näin, ja onko se sitten kuitenkin, niin kun mietitään sitä teidänkin roolia siellä, että keskustelette vanhempien kanssa, oppilaiden kanssa, opettajien kanssa, niin onko se kuitenkin sitten sitä jollain tavalla, että se tilanne täytyy hyväksyä sellaisena kuin se on ja pysähtyä ehkä se äärelle ja sitten lähteä määrittämään ehkä jopa uusia tavoitteitakin. Kyllä, ja hyväksytään ja sitten puhutaan myös tosiasiat. Niin kuin asiallisesti, kauniisti, mutta niin kuin, että ei lähetä myöskään semmoiseen, niin kuin, että yläkoulussakin, että meidän on myös puhuttava niin kuin vanhemmille rehellisesti ne asiat, että hei, että meillä on tässä nyt näin ja näin monta vuotta aikaa tehdä näitä. Ja sen jälkeen niin kuin laki tulee vastaan. Ja sitten, että mitä se tarkoittaa, jos oppilas voi käydä 1 tunnin päivässä koulua. Niin kuin, että mä ajattelin, että se on varmaan semmoista kaikille semmoista hyväksyntää myös. Ja myös sille nuorelle itselleen. Rehellisyys maan periin. Niin. Niin, anna tulla. Niin, siis mä tavallaan ajattelen, että me on joskus tituleerattu yhteen, että me ollaan kanssakulkijoita. Ja tavallaan sitä me joskus mietittiin, että no kenenkä me kanssa kuljetaan. Ja mä ajattelen, että me kuljetaan tavallaan niin kuin sen koulun ja toisaalta sen perheen kanssa. Tehdään koko ajan uudestaan niitä suunnitelmia, uudelleenmäärittelyjä. Maalataan sitä tulevaisuutta toivottavasti realistisesti. Et sitähän se on. Teidän työnkuva kuulostaa ihan siis mielettömän niin kuin mielenkiintoiselle. Tosin niin kuin meikäläiselle niin olisi varmaan niin kuin vähän liian iso työkenttä, että en ehkä niin kuin pystyisi klaaraamaan niin kuin te, mutta miten te itse ajattelette niin kuin asteikolla 4-10, että kuinka huipputyö teillä on?
No mä ajattelin, että mielenkiintoinen. Ihan älyttömän mielenkiintoinen. Jos se pitää mielenkiintoisuusasteikolla laittaa, niin kyllä mä niin kuin nostan sen sinne 9 tai 10. Sitten taas se toinen puoli, että kuinka kiireinen. Niin tavallaan mä ajattelin, että siinä on niin kuin tavallaan kaksiteräinen miekka, että työtä on paljon ja sitten kun sitä on paljon, niin tavallaan, että kuinka paljon aina kerkee keskittyä sitten yhteen keissiin. Niin mä ajattelin, että mielenkiintoista. Sanoisin, että se oli muuten se asteikko 1-4. Ai, no se oli 9 tai 10. Sanoinko mä 1-4? Sanoit Okei, no niin. Mutta mä ajattelen, että et kyllä se siinä 3,5 kohdalla siinä vaiheessa on, jos 4 Otetaan 4-10, kun Maria antoi 9. Otetaan 4-10. Minä annan sitten 9 kanssa. Ja mä ajattelen, että se mielenkiinto siinä on. Ja toki mä en sitäkin niin kuin rehellisesti sanon, että kyllähän sä oot aika raskaiden asioiden äärellä koko ajan. Että sit jos sitä tulee niin kuin päivästä toiseen koko ajan, niin se, että pystyt niin kuin tekemään sen kuitenkin hyvin, niin se on ehkä se, mitä aina oman pään sisällä käytät, kun se työmäärä on välillä ihan valtava ja ne asiat on tosi raskaita, että sä pystyisit kuitenkin niin kuin tekemään työn tarpeeksi hyvin ja hyväksyt myös itse sen, että mikä on hyvin. Niin on mun mielestä ehkä tässäkin työssä, mutta mielenkiintoista tämä on. Joo, ja jotenkin tuntuu kivaa kuunnella teidän kuitenkin tuommoista niin positiivista asennetta tätä hommaa kohtaan, koska kai se lienee on niin, että niitä niin koulupolkuja kuin elämänpolkujakin on yhtä monta kuin ihmisiä. Te olette sitten niin rakentamassa niitä arvokkaita polkuja jokaiselle. Ja mun täytyy ehkä sanoa semmoinen, että tämähän on siis yksi valtava voimavara. Tässä on se, että sä pääset käymään kaikissa Pohjois-Savon kouluissa. Ja miten paljon meillä on osaavia opettajia. Siis mähän opin joka päivä aivan valtavasti, kun mä pääsen keskustelemaan niiden opettajien ja rehtoreiden kanssa. Niin, että se ei ole vaan, että sä viet tietoa, vaan sä saat heiltä tietoa. Niin kyllä. Niin, ja sitten miten paljon sä näet kaikenlaisia erityisluokkia, erityisopettajia, yleisopetuksen luokkia, mistä voisi ammentaa. Niin että paljon, että kyllä mä aina välillä puhun jossakin, että hei, että mä näin yhdessä kunnassa, että ne teki näin. Että myös vähän semmoista viestinvientiä siinä, että hei, että jossakin paikassa on kokeiltu tämmöistäkin. Että se on mielenkiintoista myös. Joo, tuolla meidän Keltamusta Media, kuka siis tuottaa ja kuvaa tämän, niin vilkuttaa, että kun piti puhua 10 minuuttia ja nyt on mennyt 30 minuuttia, niin teidän kanssahan menee tietysti aikaa, mutta meillä on kainulainen entinen ammattiurheilija, ammattijääkiekkoilija, haluaa viedä tämän tietysti myös urheilumaailmaan tämän keskustelun ja täältä tulee niin kuin kainulaisen viimeinen kiperä. Niin, 2 nopeita kysymystä ja vastatkaa siinä järjestössä, kumpi kerkee ensin aloittaa. Eli ensimmäinen kysymys on tämmöinen, itse on saanut olla tosiaan osana sekä voittavaa joukkuetta, häviävää joukkuetta, niin mitkä on kaikista tärkeimmät? Niin kuin kuvasitte tuossa, että te olette saatte kierrättää viikoittain eri kouluja, näette opettajahuoneita, henkilöstöä, niin minkälainen on voittava henkilöstö? Mitkä on tärkeimmät elementit sen rakentumiseen? Tiimityö. Ehdottomasti. Sitten monenlaiset tekijät siinä tiimissä. Ja kaikkien vahvuuksia otettaisiin huomioon. Joo, kuulostaa hyvälle. Ja sitten niin todella helppo pohdinta, nyt saatte aika matkata tuonne omaan teini-ikäänne. Ja nyt tällä kokemuksella, mitä teillä on, niin minkälaisen vinkin te antaisitte teini itsellenne siitä, että mitä te olette peruskoulussa oppineet, mikä on auttanut teitä todella paljon elämässä myöhemmin? Minkä vinkin antaisin itselleni teini-ikäiselle? Koska nyt tiedät, mitä olet tähän pisteeseen tullut ja koulumaailmaa päässyt tutkimaan monelta kantilta oppilaana ja nyt olet täällä näin puhumassa täällä meidän podcastissa asiasta, niin mikä on tärkeintä, mitä sä opit silloin peruskoulussa, joka hyödyttää sua nyt? Kaikkea ei tarvitse ottaa niin vakavasti. No vaikka näin, ja sitten mä ehkä ajattelen, että aika kyllä niin kuin tekee kaikista meistä kukkasia jossain kohin, että mä ajattelen, että oma kouluhistoria ei ehkä ollut aina se semmoinen, että olisin ollut niin koulumyönteinen, mutta sitten se tavallaan ehkä lukiossa rupesi muuttumaan. Niin sen takia mä ehkä ajattelen, että aika moni, ketkä kärsii niin kuin motivaatiopuutteesta tässä kohin niin kuin peruskoulun aikana, niin se, että se ei tarkoita sitä, että se ei joskus puhkeisi kukkaan.
Tuo on muuten mielenkiintoinen, pakkohan tuohon sanoa niin kuin se, että tosi paljonhan mä käyn niin kuin omassa työssäni niin kuin murrosikäisten kanssa sitä keskustelua, että semmoinen ymmärrys ei ehkä kaikilla ole siitä, että suurin osa ei tykkää koulusta. Eli ne ei puhu, että kun en tykkää ja ei ole motia, niin no siinähän niin kuin on se, että niin kuin kainulainen aina sanoo, että no sitä motivaatiota on turha jäädä meidän oottelemaan, että kerkee varmaan peruskoulun loppua. Mutta se, että se ymmärrys siitä, että suurin osa joutuu ponnistelemaan, kun ne lähtee kouluun ja ei ole motia. Ja eihän se niin kauhean mielenkiinnosta välttämättä kaikki ole, mutta että se ei ole niin tavatonta, jos ei tykkää koulusta. Kyllä. Saatteko kiinni siitä ajatuksesta? Niin ja mä sanoin, että lähtökohtaisestihan niin kuin en minäkään ole teininä tykännyt mennä kouluun ja aamulla herätä 8, mutta oli pakko. Niin sanotusti. Ja kouluunhan mentiin kavereiden takia. Kyllä. Niin. Että löytyisi siitä se joku motivaatiokeino, minkä takia olla koulussa. Mutta sen takia mä ajattelen, että ei tätä kouluakaan niin vakavasti tarvitse ottaa. Mutta kouluhan on käytävä. Juuri niin. Kiitoksia arvon naiset. Kai teitä naisiksi saa puhutella niin tästä vierailusta meidän podcastissa. Ja kiitos kainulaiselle co-juontamisesta. Kiitos samoin Olli. Kiitos Kelta Musta Kiitos Media. teille. Kiitos. Kiitoksia. Joo, sitten viimeinen juttu, että meillä on tässä tarkoitus, että aina edelliset vieraat saa haastaa ihmisiä meidän podcastiin vieraaksi, opetusalan ihmisiä, ja tuleeko mieleen jotain huippuammattilaista, jonka haluaisit täällä kertovan asioita opetus- kautta kasvatusmaailmasta? No mulle tulee ainakin heti yksi mieleen, eli Kuopion kaupungissa oppimisen tuen koordinaattori, ehkä sillä tittelillä Sirviön Laura, jonka kanssa tehdään paljon yhteistyötä, niin voisi seuraavaksi päätyä tähän penkkiin. Selvä homma, minäpä lähdenkin oikeastaan soittamaan saman tien. No niin, eli Laura Sirviö varmaan yritetään saada seuraavaksi. Kyllä. Hyvä, kiitos.